mä kävin tossa vetää nyt testilenkin ja kyllä tää hitaammalta nyt niinku tuntuu, kun tää ei ota semmoista piikkiä. Tää otti semmosen piikin jostain 4 tonnista ehkä ylöspäin. Se alkoi niinku vetää kunnolla sillä vanhalla nokalla. Mutta tällä nokalla ei oo semmoista ollenkaan, eli se on vaan tasasta. Se on tasainen se veto. Niin sen takia tää nyt tuntuu hitaammalta, mutta onko tää hitaampi, niin en mä osaa sanoa. Pitää ottaa selvää. Tuossa on tie nyt sen verran sulaa, että pystyy varmaan kiihdytysvedon ottamaan. Sitten mä ajattelin katsoa sillä Road Dynolla, sillä Ecumasterin omalla sovelluksella, niin että minkä verran tässä nyt on tehoa. Ja tuntuu, että olisi vähemmän ja luultavasti onkin vähemmän, kun ei tää vedä niinku ylhäällä omasta miestä yhtä niinku aikaisemmin, mutta no se nyt kohta nähdään. Ja huomattavasti paremmin tää käy tyhjäkäyntiä, nyt on ihan huomattavastikin paremman kuulonen ja normiajossa tää on parempi nyt. Tässä on niinku enemmän vääntöä ainakin justiin. Ainakin kun 80 ajaa, niin tällä on parempi. Voi ajaa pienemmällä kaasulla, kun vertais siihen Colombo et Variani. No. Mutta joo, lähdetään nyt testaamaan vielä nuo, että millaista kiihtyvyyttä ja teholukemaa saadaan. No niin, nyt mä kävin vetää sen testivedon. Niin tässä nyt näkyy nämä tulokset. Ja tässä on se entinen, tossa on nyt. Ja tuollahan näkyy tosiaan nuo tehoakin. Ennen oli 85 heppaa ja nyt on 79 heppaa. Sitten vääntö oli ennen 109, nyt on 110. Mutta ennen tuo vääntö oli yli 5000 kierroksessa ja nyt se on 4 tonnissa. Elikkä aika huomattavakin ero. Kun näitä käppyreitä nyt katsoo tai vertaa näin, niin tämä on huomattavasti ajettavampi nyt tämä auto näiden käppyröiden perusteella. Verrataan vaikka 2500 kierroksen vaikka tehoja tuolta, niin täällä on reilu 30. Ja täällä on lähemmäs 40 jo. Eli tässä on niinku tehoa huomattavasti enemmän tuolla alakierroksilla. Entäs 3 tonnissa? 3 tonnista on 40 heppaa. Täällä on 45 heppaa. Aika lailla. Ja sitten väännöstä tulee ihan järkyttävä ero. 2500 katsotaan tuolta, niin täällä on semmonen 87 varmaan. 87 newtonia. Ja täällä on yli 100 newtonia. Eikä tuossa väännössä on aivan järkyttävä ero just noilla matailla kierroksilla. Ja tämä on nyt parempi, kun kierroksia on alle tuon 4500. Sitä ylöspäin se on huonompi. Niin kuin täällä näkyykin hei tässä käppyrässä, tossa varmaan jotain virhettä vaan tuolla, mutta jos kuvitellaan, että se menisi tuosta suoraan, niin, tai vähän suorempaa, niin. Mutta tosiaan vääntö on vähemmän tuolla ylhäällä ja teho on vähemmän. Täällä on se 6 heppaa vähemmän tehoa nyt. Tällä hetkellä, mitä oli aikaisemmin. Hyvin saman näköinen tuo käppyrä muuten on, mutta suuri ero on justiin ihan tuolla ylhäällä tehoissa. Täällä ollaan pitkälti yli 80 täällä kautta. Me ollaan täällä 5000 kierroksen jälkeen ollaan yli 80. Ja täällä ei olla 80 missään vaiheessa. Ja siinä oli tuommoinen ero. Eli tämä oli selkeästi niinku huomattava ero tuossa 5 tonnin jälkeen nyt näissä tehoissa. Ja sitten noissa väännöissäkin oli ihan kyllä eroa täällä.
vaikka vertaan noista 5500, niin täällä on vääntöä 100, 105, 106 ja täällä 5500. Täällä on vääntöä 100 newtonia. Eli siinä on jonkun verran eroa tuolla ylhäällä. No nyt tää on selkeästi niin ajettavampi. Se näkyy heti, että tästä vääntökäyrästä tää auto on niin huomattavasti ajettavampi, mikä tää oli toisella nokalla. Ja tämä on sen Punton 75 MK1 se 866 merkinnällä oleva. Ja tämä on se Colombo et Pariani Road Max tai joku semmonen. Juu, tämä en testi nyt tällä kertaa. Mä pistän tähän vielä sen kiihdytysvedon, niin 100 tai vähän ylikin, niin katsotaan paljon siinä sitten on eroa. Vähän hitaammalta se tuntuu, mutta en tiedä, onko se oikeasti hitaampi. Ei näistä ikinä tiedä. Mutta joo, tämmöistä tänään. Jotain 100 ja 200 kilsan väliin nyt ajanut tällä autolla ja kuluttaa selkeästi vähemmän matkaa jos tämä nyt. Mulla on tuommoinen V-tsekkeri. Tuo noin, niin siihen tosiaan tuli noin litran vähemmän kesikulutusta. Mitä nyt on ollut tuolla toisella nokalla. Eli se on aika huomattavakin ero omasta mielestä ainakin. Että jos litran verran putoaa kulutus vaan ihan nokaa vaiholla, että on se mun mielestä aika iso ero. Ja on kyllä huomattavasti enemmän on tehoa nyt normiajoissa omasta mielestä. Että no jos menee yli 4500 tai 5000 kierroksen, niin sitten on kyllä laiskempi, mutta jos se alle pysyy, niin tuntuu kyllä oikeastaan tehokkaammalta kuin mitä oli. Tai niiden käppyröiden mukaan se on kyllä tehokkaampi. Ihan varmastikin. Aika paljon kyllä vaikutti tuo nokka niihin vääntöihin, mitä sillä alhaalla on. Nythän siellä on newtoneita ihan älyttömästi enemmän, mitä oli siellä toisella nokalla. Mutta se onkin tehty enemmän semmoiseen kierroskoneeseen. Se Colombo et Parianin nokka. Sehän oli se Road Max nimellä. Niin. Ja sitten vähän tietää nimestäkin jo, että se on vähän semmoinen maksimi jo, mitä voi katukäytössä käyttää. Tai se mediumi varmaan olisi parempi, jos sen mediumi ostaisi, mutta sekin maksaa sen 400 €. Niin kuin tuo
tuo toinenkin, mikä musta ne on justiin sama hintaisia, että ei ole hinnasta mitään eroa, että kumman ottaa. Vähän kallis kyllä hommata semmonen, jos hommaisi sitten. Ja se olisi kyllä varmaan sitten ihan hyvää se olisi niinku Rode Medium muistaakseni se malli, mikä sitten olisi se laiskempi vähän se. Siinä voisi olla vääntöäkin sitten eri lailla. Mutta joo, ainakin nyt äkkiseltään on parempi ajettava tämä auto nyt tällä nokalla, tällä Punto 75 MK1 866 mallimerkinnällä. Morjens!